Mennään me. Apua, mä uskaan mennä. Mä menen istuu ton. Se tuli just niin kotoa. Moi. Tuuks sulta tuolla kohta tennistä? En mä tiedä, kun mennään ehkä muumuun tai jotain. Ai jaa. No, moi. Joo. Nyt kyllä tuut pelailla, kun mä mökötä siinä. Mua ei nyt kiinnosta, sori vaan. No just nyt sä kyllä tuut. En kyllä, edelleenkään mua ei kiinnosta senkin dorka. No just hankkiudusta vaan voi. Tuolla mettässä oli Kylli ja Riku. Oli siellä kyllä Samsakin, mutta onko teidän välillä tapahtunut jotain? Mitä sä sen puukonkaan leikit? Muistatko oltiin siellä puistossa? Niin, onks se tänäs missä katolta alas? Mitä? Mä yritin sanoa sille, että mä en uskalla hypätä, mutta sit se vaan tänäs mut siitä. Ihanko muuten mun unessa? Häh? Siinä tapahtuisi just samanlaista. Tuntuuko me tuolla Savilammelle? Pitäisikö sillekin kertoa? No joo, mä voin hakea se. Messat on vaikka ladon, me tullaan sit sinne. Joo, okei. Okay. Mitä sä siis täällä teet? Murehtit sä vielä Tindeen? Se on kyllä niin ihana koira. En, tai niin se olikin, mut enemmän mä oon Ossista huolissaan. Kun se ei oo outo nykyään. Siis kuin niin? Niin silloin kun me otin ottaa niitä kuvia Kylli ja Rikunkaan, niin sit Ossi tuli meitä vastaan. Ja sit osoitti meitä puukoon, ja sit sillä oli joku helvetin valkoinen kaapu päällä. Sit se vaan... Mihin se meni? Moi. Niin Ossi on just tossa. Siellä on puukka! No tulkaa sit äkkiä. Ossi, mitä sä teet? Uskallakin kertoa jollekin. Muuten sä et näe aurinkoa.
ollut mitään kummempaa. Ai jaa. Se oli muuten mitä mä ajattelin. Ei oikeesti katsomaan tuonne sitten tuolta. Ahaa. Miksi tonkin piti tulla tänne? No, mä jäskäsin, mutta kyllä teidän täytyy olla samassa paikassa. Bossikin muuten tulee. Miksi sulla on tämmönen? Hei, mun on pakko kertoa. Toi työs mut sieltä katolta alas. Siis oikeesti. Yrititkö sä tappaa Viinan? Se uhkeli mua siellä ladossa, että en mä sais kertoa sitä. Jos mä olisin kertonut, se olisi tappanut mut. Ja mitä se siellä tammimettäs puukon kanssa? Tinde. Mihin sä meet? Mitä? Tapa mut! Mitä mä sanon meidän porukoille? Tapa mut! Eiks sana kuuluu? Oot sä hullu? No en! Sun täytyy vaan tappaa mut ei muuta! Sun on tapettava mut!